Meikäläinen on nykyään maten juoja. Mä ostin matea ja tämmösen matepillin. Tää on siis jotain eteläamerikkalaista. Vähän niinku, tää maistuu vähän vihreälle teelle. Mä koitan päästä kahvista eroon, koska se ei sovi mun mahalle. Ja mulla tulee sit tosi huono olo. Ja mun mielestä kahvi ei olisi hirveän hyvän makusta. En mä nyt sano, että tääkään on niinku ihan hirveän hyvän makusta, mutta tää on silleen niinku, tää maistuu terveelliselle. Ja tässä on kofeiini. Ja hirveästi kaikkea antioksidantteja ja vitamiineja ja vaikka mitä, että tää on ihan niinku terveysjuoma. Mutta tää pillillä juonti on niinku hauska mun mielestä. Oli ihan sikavaikea herätä. Oli tosi aktiivinen viikonloppu. Me käytiin Karon kanssa Tallinnassa kirppareilla shoppailee. Lauantaina koko päivähän siellä sit meni. Ja sit mä vielä eilen näin mun hyvää kaveria. Kierreltiin tossa Helsingissä ja sit mä menin taas. Perinteisesti Karolle vielä sitten sunnuntai-iltana katsottiin meidän sarjoja ja tehtiin ruokaa. Ei ollut hirveästi aikaa levätä ja tällä viikollakaan ei ole hirveästi aikaa levätä. Ihan sikana kaikki koulutehtäviä pitäisi tehdä. Mä koitan nyt saada työt niin kuin erittäin hyvin ja nopeasti tehtyä, että mä pääsen taas mun koulutehtävien kimppuun. Mun tavoite on, että tällä viikolla mä saisin tehtyä kaikki koulutehtävät, koska ensi viikolla niissä on jo deadlineit ja mä en haluaisi tehdä taas sitä, että mä oon niinku vikana iltana tekemässä niitä. Mä kyllä tiedän, että se on mulla varmasti edessä ja mä oon ihan sikastressaantunut, mutta mä yritän nyt, että mä saisin tällä viikolla niinku ennen sitä viimeistä palautuspäivää. Mä oon perinteisesti maanantaisin aina etätöissä ja se on mun mielestä kiva, koska tää on niinku pehmeä aloitus tähän viikkoon. Mä pystyn heti hyppää työn touhuun, mut silleen vähän rennommin. Ei tarvi laittaa tuu töihin. Ja sit mä pystyn kans vähän huolehtii tästä mun kodista. Mä yleensä pesen pyykkiä ja aina mä laitan pyykit pyörimään. Ja tälleen, niin saa tätä mun arkea vähän niinku rullaamaan. Että tää kyllä tukee tää etätyöskentely. Tätä mun arjessa selviytymistä tosi paljon. Mä en ole käynyt pitkään aikaa uimassa, mä kävin muistaakseni viime viikolla yhden kerran. Ja nyt tuolla on aika valosaa, mä ajattelin, että jos mä menisin taas lounastauolla pulahtamaan, se virkistää ihan sikana. Mut mulla on täällä kämpäs ihan sika kylmä, koska viimeksi kun mä kävin uimassa, vesi on jo tosi viileetä, niin mä palelin täällä mun kotona. Okei, siis oma vika, mulla ei oo patterit päällä. Mut esimerkiksi viime yönä mulla oli ihan sairaan kuuma. Mä en halua laittaa pattereet päälle, koska mä oon yöllä sit ihan niinku tuskissani pyörin täällä hikisenä. Niin, ja mun mielestä ei tarvi, kotona ei tarvi olla mikään niinku 25 astetta. Se on luonnotonta. Eli käydään uimassa ja palellaan. Nyt mä jatkan töiden tekoa. Onneksi tulin. Ihanaa. Mä näin viime yönä unta, että mä join ja että mä olin kännissä. Ja sit mä siinä unessa vielä ajattelin, että voi helvetti, että nyt mä sit join ja että niinku nyt mä haluan juoda lisää. Ja sit kun mä heräsin, niin mä olin vielä silleen, että mä en tiennyt, että onko se unta vai totta. Ja mun piti hetken aikaa miettiä, että onks mä oikeesti juonut vai en. Ja sika ahdistava uni. Ei tullut yhtään kylmä vaikka pelkäsin. Tuolla on aika lämmin itseasiassa tuolla ulkona. Ihana aurinko paistaa. Siis semmonen niin super ihana syksynen sää. Kaikki puut on niinku ihan tulen värisiä keltaista ja punaista ja oranssia. Mun pyykit oli sillä välillä pyörinyt. Tässä on vähän mun Tallinnan ostoksia.
tämmösiä paitoja ostaskelin sieltä. Tää on siis aivan niinku mun värinen. Ihan super ihana. Tähän pitää vaan vaihtaa napit. Tässä on vähän huonot napit. Nää on itse asiassa hopeiset. Totta kai mä haluan, että napit on kultaiset, kun paitakin on kultainen. Pitää käydä nappikaupassa. Tämmöses paidas kans. Napit itse asiassa lähti pesussa irti. Ja tästä puuttuu yksi nappi muutenkin. Niin pitää ostaa tähänkin uudet napit. Tää on ihan super ihana värinen, tämmönen punainen. Sitten on tämmönen super väriräjähdys. Väriä tähän syksyyn. Tää sopii ihan sikahyvin mun uusien vihreiden farkkujen kaa. Musta tuntuu nykyään tosi hyvältä, kun mä oon vähän löytänyt mun omaa tyyliä uudestaan. Mä oon ollut aika monta vuotta silleen jotenkin. Mä oon pienentänyt itteeni ja mä en oo uskaltanut olla ihan niin just värikäs ja persoonallinen, mitä mä oikeesti oon. Et mä oon hirveästi ajatellut sitä, että mitä muut ihmiset ajattelee vaikka töissä tai niinku tämmöisessä toimistomaailmassa tai ylipäätänsä niinku vaikka konservatiivisella niinku alalla, missä mä oon töissä. Ja nyt mä oon ihan silleen, niinku, että minkä takia mä mietin, että mitä muut ihmiset ajattelee musta. Että eikö se ole tärkeintä, että mä ite viihdyn ja mulla on ihan sika paljon niin kun itsevarmempi olo, kun mä saan pitää sellaisia vaatteita, missä mulla oikeasti tulee hyvä olo, eikä silleen, että mulla on niin kun harmaat, tylsät vaatteet, joissa mä en koe oloni kotoisaksi ja hyväksi ja itsevarmaksi. Et nyt kun mulla on niin kun värikkäitä, upeita vaatteita, niin mulla on ihan erilainen fiilis. Mä niin kun pystyn ilmaisemaan itteeni myöskin paremmin niillä vaatteilla. Mut mulla on nyt käynnissä vähän tämmönen niin kun tyylimuutos, koska totta kai mulla on tosi paljon vaatteita, mitä mä oon ostanut vuosien varrella, ja eihän mä nyt halua niitä kaikkia heittää heti pois ja niin kun laittaa koko vaatekaappiin uusiksi, että vähän tälleen pikkuhiljaa tätä uutta omaa tyyliä kohti. Mut tuntuu tosi hyvältä, että on löytänyt sen oman tyylin vihdoin, mikä tuntuu tosi kivalta. Ja olen ylpeästi erilainen. Mun oli pakko heti rientää tonne nappikauppaan, koska nää on just sellaisia juttuja, mitä mä en ikinä tee. Eli mulla on joku projekti ja mä vaan niinku kasaan itelleni niitä ja mä en ikinä toteuta niitä. Niin nyt mä menin heti tonne nappikauppaan ja mä ostin nyt napit. Mun piti mennä tästä salille, mutta mä siis niinku puoliksi juoksin tonne nappikauppaan, koska se oli menossa kiinni. Ja sit mä jotenkin niinku kyykistelin siellä ja koitin katsoa niitä nappeja. Siellä oli ihan sika kuuma. Ja sit kun mä nousin, niin mua oikeesti alkoi siis huippaamaan, kun mä nousin silleen nopeasti. Ja nyt mä oon ihan silleen, että tiettäkö, pitää vähän kuunnella niinku omaa kehoansa, että jos tuntuu siltä, että nyt ei ole aika mennä salille, niin sitten ei mennä. Mä oon kuitenkin aika rankasti treenaan, niin mennäänpäs nyt sitten kotiin lepäilemään. Ajattelin, että ostan kaupasta jotain pientä nyt ja palkitsen itseäni ja katon vaikka jotain Netflixiä. Mulla meni 30 sinne kauppaan. Mä ostin siis aivan kaikkea niinku heräteostoksia sieltä. Mä mietin, että miten hitos mulla muka meni 30, mutta mä laitoin mun kaikki ostokset tähän, niin tässä siis niin paljon kaikkea turhaa. Mutta turhaa ei ole. Klögi! Ja pipari! Mä olisin halunnut jo eilen ostaa, kun mä olin Karolla, mutta Karo ei suostunut millään ostamaan klögiä. Mä en tajua, miksi se sanoi, nyt on ihan liian aikaista, mutta siis klögit on tullut kauppoihin! Mä otan kaiken ilon irti mun elämästä, mitä mä vaan niinku pystyn repimään. Nää muistokset on nyt jotenkin hirveän juomapainotteiset, mut sit mä ostin Moscow Mule, tämmösen drinkkijuoman. Sit mä näin Mirindaa kaupassa. Siis tää on niinku ihan sikahyvää limuu. Ja sit mä ostin vielä jonkun alkoholittoman siiderin. Tai joku ranskalainen. Ja hedelmii. Munii. Kaikki tällaista perusjuttuu. Mut Mä lämmitän tänään klökiä ja syön pipariin ja katon jotain Netflixistä. Mä oon niin iloinen, että mä en mennyt salille, vaan mä tulin kotiin nautiskelemaan. Sitten nää mun napit. Koitin löytää tämmösiä samanlaisia, mitkä tässä jo oli, mut ei ollut ihan tommosia. Mä löysin sieltä tällaiset. Mielestäni aika lähellä
tätä tyyliä. Ja sitten tähän toiseen paitaan, missä on siis, mä en tajua miksi tässä on hopeiset ylipäätänsä nämä napit, mut mä löysin nyt hienommat. Ja ne on tällaiset. Kattokaa nyt mikä ero. Paljon hienompi. Esitellään kaikki ostokset nyt sit kerrallaan. Ostin myös verhokangasta, Fidasta. Maksoin vaan 7 €. Nää pitää vaan ommella, koska nää on tosiaan ihan pelkkä kangas. Mä palkkaan mun kaveri ompelena. Mähän on tunnetusti sellainen tyyppi, että mä tykkään itse hoitaa kaikki asiat. Jos joku menee rikki, niin mä korjaan itse. Jos joku kaipaa jotain, niin mä teen itse tai valmistan itse. Ja mä olin silleen, että mä haluan itse ommella noi verhot. Mut sit mä olin silleen, että mun kaveri opiskelee just vaatetusartesaaniksi, se voi koulussa ommella noin jossain varmaan 5 minuutissa. Pääsen helpommalla, koska mulle siis ompelukonetta ja pitäisi mennä tyyli ainakin kirjastoon ompeleen ja mulla varmaan menisi ermo noitten ompelussa, koska mä en ole ommellut pitkään aikaan. Mut joo, tosi hienot verhot saan sitten tänne mulle vähän väriä. Nämähän on siis tylsät, tommoset beiget. Nyt tulee sit myrkyvihreä. Nyt mun tekee mieli jotain makeeta, niin mä maistan Mirindaa. Missäköhän tää on tehty? Tää on ihan superhyvä. Tää on myös ihan sikasokerista. Mä en oo pari viikkoa oikeesti ehtinyt olla tälleen niinku, että mä makaisin vaan kotona ja kattoisin jotain leffaa tai sarjaa. Mä peruin myös mun kaikki suoratoistojutut ja jätin vaan Netflixin. Mä en tajua, että minkä takia mä maksan jostain. Herranjumala, jos joku HBO, mä en edes tiedä mitä siellä on, minkä takia mä oon ottanut sen. Se on tyyli ollut joku kokeilu ja sit se on vaan jäänyt. Niin lue ja paratkoa, miksi mä maksan herranjumala turhaa. Heitän niinku poltan rahaa takas joka kuukausi. Eilen ja tänään on ollut ihanat aurinkoiset syyspäivät, on ollut ihan sikalämmintä ja ulkona on voinut viettää aikaa. Me oltiin kahvilla eilen, istuskeltiin ulkona. Tällaisina päivinä on helppo hymyillä tuolla kaupungilla, kun kävelee, kun kaikki on niin kaunista ja ihanaa. Mut mä oon ottanut sellaisen tavan nyt käyttöön, että mä hymyilen kaupungilla. En siis mitenkään tälleen. Mä siis niinku näin. Mä oon huomannut, että se piristää mun mieltä, varsinkin niinä päivinä, kun ei oo hyvä sää, kun sataa. Mä hymyilen myös silloin. Ja tää ei oo nyt mikään niinku huuhaa juttu oikeesti, koska sehän vaikuttaa sun omaan mielialaan, että miten sä oot, jos sä oot tälleen. Katot kaikkia siellä, että mitä vittuja, hyi vittuja, täällä sataa ja on kylmä ja jumalauta. Niin totta kai sulla tulee huono mieli. Mutta jos sä oot silleen, tänään sataa, ei voi mitään, tästä tulee silti hyvä päivä. Niin totta helvetissä sulla tulee parempi päivä, kun sä hymyilet. Ja mulla on muutenkin ihan hirveä restin bitch face oikeesti. Mä näytän niin kauhealta välillä, kun mä näen itteni jossain kuvissa tai jossain, kun mä tulen. Tän näköinen. Kun mä kävelen tuolla. Sitten mä mulkoilen tälle. Ihanaa! Mä muistin, että mulla oli vielä aurajuustoa eiliseltä. Siis glögihän on vähän niin kuin alkoholijuoma mulle. Tai siis mä oon aina tykännyt ihan niin kuin terästetystä glögistä. Punaviiniglögistä, viskiglögistä, viinaglögistä, ihan mitä tahansa. Mä en yleensä tykkää mistään tämmöisistä niin kuin maustetuista pipareista, mutta nää oli jotain omena pipareita, tosi hyvän makuisia. Tää kyllä luo aika helvetisti tunnelmaa, että mulla on tässä kynttilät ja tää glögi ja tällei. Karo oli sitä mieltä, että glögin kanssa pitäisi odottaa joulukuuhun. Mun mielestä ei todellakaan tarvitse odottaa yhtään mitään. Glögi on talvijuoma ja kohta on talvi. Pimeää. Haluan juoda jotain lämmintä ja hyvän makusta. Siis glögihän on ihan helvetin hyvää. Ai että. Kiitos. Me tultiin mun työkaverin kanssa juhlistaan mun synttäreitä ravintolaan Oliviaan ja mä unohdin kuvata ton annoksen, mutta se oli ihan superhyvä. Ja täältä saa mun lemppari tämmöstä alkoholitonta rinkkiä,
Crodino. Mä en siis löytänyt tätä mistään muualta, mut Olivia ravintoloissa. Tää tulee ihan tämmöisessä pullossa, tätä varmaan voisi tilata jostain niinku itekin. Mutta tää on niinku Aperol Spritzin tyyppinen. Ja tää ei oo siis yhtään makee, tää on just semmonen sopivan kitkerä. Mutta ihanaa, että tultiin tänne vähän juhlistaa mun synttäreitä, koska mulla ei tosiaan tänään oo mitään muita suunnitelmia. Niin tää oli mun synttäripäiväline. Hyvin meni. Ihan superhyvä, että mä en tullut tänne eilen, koska tänään mulla meni ihan sikähyvin mun treeni ja mä oon tosi ylpeä tästäni. Pitkästä aikaa niinku jalkapäivä ei tunnu sille niinku ihan hirveältä suorittamiselta. Mä siis kyllä tykkään tehdä jalkoja, koska mä haluan mun pepun isommaksi. Mulla on ihan semmonen lautapeppu liini. Niin nyt on hauska huomata, että on siihen vähän tullut jotain mistä ottaa kiinni. Että ensi kesänä sitten bikini fitness kisoihin. On tää mun elämä ja arki kyllä muuttunut ihan sikana. Jos mä mietin vaikka mun viime synttäreitä, niin mä en todellakaan olisi ajatellut, että mä tuun viettää mun seuraavat synttärit salilla ja että mä nautin siitä, että mun mielestä on kivaa synttäritekemistä. Jos ei nyt ihan joka päivä, niin ainakin joka viikko tulee jotain tällaisia uusia juttuja, mitä mä en ole ennen tehnyt, tai mitkä on mulle tosi silleen, että mä en olisi ikinä ennen vaikka suostunut tekemään, tai se kuulostaisi mun mielestä ihan hullulta, ja mä olisin tuominut sen ajatuksen niin kuin ihan täysin. Niin siinä huomaa just sen, että kuinka isosti se elämä on muuttunut näissä niin kuin pienissä asioissa tavallaan. Niissä huomaa sen, että vanha minä, tai niin kuin minä ennen, olisin ajatellut tämän ihan eri tavalla. Tai olisin suhtautunut siihen ihan eri tavalla. Mistä sen huomaa? Sain tuon suihkussa sellaisen päälämpiston, että mä haluan mennä drinkeille jonnekin tämmöisen tarikunniaksi. Ja mä menen nyt Sukos Hotel Torinin ateljebaariin. Se on ollut remontissa muutama vuoden, niin mä en ole nyt käynyt siellä, niin mä menen sinne. Kävin siis Tokmannilla ostamaan mun urheiluravinteita ja siellä oli peikon lehti, vähän kärsinyt, 7 €. Mä en vaan voinut kävellä tän ohi. Tarviinko mä peikon lehteä? En. Mahtuuko mulle peikon lehti? En. Halusinko mä sen? Joo. Tonne ylös mä siis haluan. Hitusen mua hävettää olla ton Tokmannin kassin kanssa, mutta siitäkin mä mietin. Mut mä olin, että fuck it. Mä oon ylpeästi täällä. Tää on mun 7 € kasvin kanssa. Tää on ollut yksi mun ihan niinku Helsingin suosikkipaikoista. Pitää kiivetä vielä, pitää tulla hissille ja sit pitää kiivetä vielä tämmöset erittäin jyrkät portaat. Katsotaan, että onks tää tilaa. Joo, se on tosi hyvä. Se on tosi hyvä näyttö. Joo, joo. Se on se äiti, se on hyvä näyttö. Tää baarihan on siis perinteisesti tunnettu tästä näköalavessasta. Täältä näkyy koko kaupunki. Baariarvostelu. Pitää kyllä sanoa, että toi remontti ei tehnyt hyvää tolle ateljabaarille. Mun mielestä se oli ennen silleen tosi kotoisa. Siellä oli niinku jotain puun sävyä ja tälleen, mut nyt se oli silleen tosi niinku kliininen ja jotenkin silleen valosa. Mä en nyt niinku hirveästi tykännyt, mutta tietenkin se kesällä on kivempi, kun siinä on sit se terassi, jossa voi istuskella. Ei nytkään kyllä ole mitenkään niinku kylmä, että ihan hyvin siinä olisi sen yhden voinut nauttia. Oli ihan sikakiva tossa, kun me lähdettiin alas. Siinä oli semmonen nuori, ilmeisesti venäläispariskunta. Ja se mies puhui silleen niinku tosi silleen alkeellista suomea tai silleen, mutta mä huomasin, että se hirveästi halusi niinku yrittää. Sitten se koitti siinä hississä vielä jotain jutella mun kanssa. Ja sitten kun me tultiin alas, sit se oli vielä, että hyvää illan jatkoa. Mun mielestä kaikki tällaiset on niin söpöjää. Se oli niin ihan jotenkin sellainen vilpitön. Ja mä niinku huomasin siitä, että se halusi niinku yrittää puhua suomea. Tai että se niinku jotenkin opetteli. Tuli hyvä mieli. Mä tilasin itselleni Woltista nyt ruokaa, koska
mä hemmattelen itseäni tänään. Mulla on ollut aika hauska synttäripäivä. Oli ihan sika ihana käydä sen mun kaverin kanssa siellä Olivias syömässä. Siellä oli tosi hyvää ruokaa, eikä se ollut mitenkään kallis. Siis tyyliin lounashinnat. Maksoi jotain 12 euroa, mutta siis mun ihana työkaveri vielä kaiken lisäksi tarjosi sen. Mä oon niin onnellinen. Siis tämmöisistä todella pienistä jutuista. Se oli oikeasti piristi mun päivää ihan sikana. Mun elämässä on siis semmonen vähän kirous, että mun synttärit on aina... Siis okei, on ollut myös kivoja synttäreitä, mut jotenkin aina mulla jää semmonen joku paskamaku suuhun niistä. Aina on tapahtunut jotain, aina on ollut jotain riitaa tai jotain erimielisyyttä tai jotain sellaista. Ja mä muistan, että mä oon tosi monesti ollut silleen, että ei vittu, että aina mun synttärit on näin paskoja. Ja nyt mun synttäri on aika hauska. Mä ei yhtään kiinnosta tehdä mitään muuta kuin mitä mä oon tehnyt tänään. Aivan täydellinen synttäripäivä. Se kuulostaa siltä, että mun ruoka saapuu. Tuosta kuuluu siis niin hyvin läpi tuosta mun ulko-ovesta. Missä mun puhelin on? Siis mä inhoan, kun noi Wolt-kuskit ei pimpota. Siis mulla on välillä käynyt silleen, että mä oon unohtanut, että mä oon tilannut ruokaa. Sit se ruoka on seissyt tuon rappukäytävässä joku niinku puoli tuntia. Tilasin sushi bar and wineista. Arvatkaas paljon tää makso. No, tää makso 32 euroa. Siis niinku mitä helvettiä. Tämähän on siis aivan taivaallisen makusta, mut kellä on varaa maksaa yhdestä annoksesta 32 euroa? Kysyn tähän vaan. Ostin eilen tän ranskalaisen siiderin, niin testataanpas tätä nyt sitten. Tuoksuu huomenna mehulle. Maistuu huomenna mehulle. Karo maistui kerran yhtä tällaista alkoholitonta siideriä, jota mä olin silleen, että on ihan sika hyvää. Ja Karo sanoi, että osta Pirkan omenamehua ja laita se Sodastreamiin. Niin, saat alkoholitonta siideriä. Ja Karo on kyllä niin kuin täysin oikeassa. Tässä ei ole mitään eroa niin kuin semmoiseen perus omenamehuun. Enhän mä nykyään tilaa hirveästi enää Voltista. Aiemmin mä tilasin monta kertaa päivässä. Ja nyt mä tilaan ehkä kerran tai pari viikossa. Okei, nyt mut pitää kieltää kirpparit ja uffi vähäksi aikaa, koska mä olin tullut töistä kotiin ja yhtäkkiä vaan ostan niin kuin neuleen, mutta on mohair villaa, tää on ihan super kivan värinen tämmönen marjapuuro. Ja mä en vaan voinut olla ostamatta tätä. Mut joo, nyt mä lopetan, se kassa kysyi jo mut silleen, että onks sul meidän kantiskorttia. Mä olin silleen, että onks uffille joku kantiskortti ja mun todellakin pitäis olla se. Mut nyt mä lopetan niin kuin tämän shoppailu tähän, koska nyt alkaa siis mennä aivan yli. Vaikka mä oon löytänyt kaikkea sika ihanaa ja mä haluan ommella kohta noin napit noihin kiinni, että mä pääsen käyttämään mun uusia vaatteita. Mut joo, nyt loppuu tää kirppistely tähän. Kun mä tulin kotiin, niin mun oven kahvassa roikkui tämmönen kassi, mikä oli täynnä ristikoita ja missä oli villasukat ja kynttilä ja teetä ja karkkia ja kaikkea tilbehööriä. Mut siis tää on siis PR-lähetys, mä en yleensä ota vastaan, mutta tämmösiä tarpeellisia mä otan. Siis herra jumala, tässä on monta ristikkoa ja mä rakastan ristikoita. Ton TikTokin poistamisen jälkeen mä en kyllä enää niin paljon selaa somee tai räplää mun puhelinta, mut kyllä mä taas huomasin, kun mä katoin toissapäivänä ja eilen elokuvaa Netflixistä, että kyllä mä vaan niinku käsi koko ajan käy siellä puhelimella katsomassa, että onks tullut jotain uutta tai mitä tahansa, ja sit mulla niinku menee niistä elokuvistakin puolet ohi. Mutta ristikoiden täyttäminen on kyllä sellaista ajanvietettä, että siinä saa just ajatukset jonnekin muualle. Rentoutuu oikeesti, koska sä vaan mietit niitä sanoja ja ne vaan pyörii sun päässä. Et se on niinku sellaista mun mielestä aivot narikkaan puuhastelua tavallaan. Tää ei nyt ollut mikään mainospuhe, mutta siis ylipäätänsä tämmönen kaikki, missä sun pitää keskittyä johonkin muuhun kuin sun omaan elämään, on semmoista
mun mielestä rentouttavaa. Mua ärsytti ihan sikana tänään aamulla, kun mä lähdin töihin. Mä tajusin puolessa matkassa, että mä unohdin mun salikamat kotiin. Ja sit mä olin silleen, no okei, mä en nyt jaksa enää niitten takia kääntyä takaisin, että tullaan sitten töitten jälkeen hakemaan ne salikamat ja mennään sitten. Mutta tää on nyt ihan hyvä, niin nyt mä teen äkkiä itselleni ruuan ja sit mä lähden sinne salille. Tänään mulla ei ole onneksi koulua. Ihanaa. Mä oon jotenkin ollut ihan poikki siitä. Saatiin just palautettua meidän tehtävä. Meillä oli semmoinen verkkokauppatehtävä. Mä voisin muuten näyttää teille sen verkkokaupan, koska mun mielestä on ihan superhieno. Mun pitäisi tehdä nyt sitä ruokaa, mutta tää nyt taas alkaa mennä nämä mun jutut ihan jonnekin muualle, mutta mä näytän sen äkkiä. En ole siis tätä yksin tehnyt, mutta on ollut vastuussa tästä visuaalisesta ilmeestä. Siis mä oon tehnyt tämän logon itse, lähituote. Eikö se ole hieno? Siinä on tommonen laatikko ja sit se on niinku vähän tommonen niinku karttajuttu. Ja tässä on nämä meidän verkkosivut. Sitten mä tein tämmösen niin kuin havainnollistavan graafin tähän, eli mitä tää niin kuin tarkoittaa, että tilataan suoraan tuolta lähituottajalta ja me sitten toimitetaan ja palautetaan ja maapallo hymyilee ja kiittää. Mä oon siis erittäin ylpeä tästä. Ja sit täällä on näitä tuotteita, mitä mä oon laittanut, villasukat, voimashotti ja sit meidän oma lähituote ruusuvesi. Ja täältä voi sitten shoppailla näitä. Wow, sit mä tein tämmösen fiiliskuvan tähän. Ja sit mä niinku oikein vielä mä siis tein tunnelmaa kynttilöillä. Ja sit mä tein vielä tämmösen videon oikeesti, siis tein tänne YouTubeen. Ja sit täältä lähtee käyntiin tämmönen niinku bränditarina. Et jos ei niinku tällä saa täysiä pisteitä, niin vittu millä saa oikeesti? Mutta tää on silleen ihan hyvän työnjako, koska mä oon aina silleen, että joo, että mä voisin tehdä kaikki kuvat ja tämmöset. Että mä niinku ensimmäisenä oikein ilmoittaudun siihen, että mä oon vapaaehtoinen hoitamaan nämä asiat. Mutta sehän on hyvä, että jokainen keskittyy niinku niihin omiin vahvuusalueisiinsa, eikä käytetä turhaa aikaa siihen, että jokainen koittaa rapeltaa jotain, mikä ei välttämättä kiinnosta tai missä ei ole hyvä. Sehän on sitä projektin hallintaa. Nukkelimmat, siellä ei varmaan arvaa, mitä näistä valmistuu. Viime videossa joku kommentoi, että etkö tiedä, kuinka epäterveellistä soijarauhe on, niin mua ei oikeastaan kiinnosta. Se on hyvää ja halpaa, ja mä en usko, että se voi olla hirveän paljon epäterveellisempää kuin joku lihansyönti. Tai siis uskon, että lihansyönti on epäterveellisempää kuin toinen soijarauheen syönti. En sitten tiedä, onko se niinku ekologisesti ja eettisesti hyväksyttävää, en tiedä, mutta siis eläimethän syö myös tuota soijarauhetta, niin mieluummin mä syön sitä soijarauhetta itse, kun syötän sen jollekin eläimelle ja sitten tapaan sen eläimen ja sitten syön sen. Et mä niinku oikasen vähän tässä niinku mutkia suoreksi, kun mä syön itse tuota soijarauhetta. Mulla ei nyt mitään hirveämpiä oireita tullut. Oh, hei, mä oon puhunut teille aiemmin siitä, että mulla tulee vatsaoireet aika silleen melkeinpä mistä vaan, no nyt esimerkiksi toista just kahvista, ja kun mä lopetin sen juomisen, niin mä huomaan nyt jo, että mä oon töissä vetänyt sitä matea. Niin ei mulla ole siis samanlainen semmonen niinku tukkonen, pysähtynyt ja niinku mahassa möyrii olo. Niin mä oon alkanut käyttämään siis ravintolisänä psylliumia. Tää on siis gluteenittomaan leivontaan tarkoitettu joku kuitu. Tässä on siis 85% ravintokuitua. Niin mä laitan siis mun proteiinisheikkiin tätä semmosen teelusikallisen verran. Eli mä syön tätä niinku teelusikallisen päivässä. Ja te ketkä tiedätte mitä on niinku vatsaongelmat, niin voi luoja mä voin sanoa, että ku toi oikeesti auttaa. Mä meinasin sanoa jotain niinku kakkaan liittyvää, mutta mä jätän sen nyt sanomatta. Mutta mä en voi kun lämpimästi suositella tota psylliumia. Tietysti kaikille ei kaikki sovi, mutta mulle se sopi erittäin hyvin. Siinä oli kyllä, mä luin sit jotain artikkeliä, että kaikille se ei sovi ja jollekin voi tulla sit jotain vatsaongelmia niinku lisää tämmöstä. Mutta jokaihan ihan nyt sitten testailee ja kuuntelee omaa kehoansa tietysti. Että en ole mikään lääkäri, joka suosittelee teille nyt näin, niin kuin varmaan tiedät. Tää rummon gluteeniton pastahan on siis aivan maagisen hyvää. Ei maistu yhtään gluteenittomalle. En siis syö mitenkään täysin gluteenittomasti, mutta jos mulla on vaihtoehto, niin mä pyrin valitsemaan sen gluteenittoman vaihtoehdon. En mä tiedä, onko siitä hirveästi mitään hyötyä, mutta musta se tuntuu mulle itselle paremmalle.
sit kun mä joskus muutan mun omaan kämppään, niin sinne ei tuu tämmöstä helvetin induktiotasoa. Tää on ihan perseestä. Helpompi on, jos on nappi, mitä sä vaan käännät ja siitä tapahtuu jotain, eikä mitään tällaista tyytyty, poppa. Sit jos sä laitat tähän jonkun, niin sit tää alkaa niinku iniseen koko ajan. Kaasuliesi on siis kaikkein paras. Jos siinä on tuli, se on päällä. Jos tuli on iso, se on kuuma. Jos se on pieni, se on pienempi. Sit jos ei oo tulta, niin sit se ei oo päällä. Mä silloin olen tässä torista raheja. Mä innostuin, kun Karolla on se sen nojatuoli ja se osti siihen rahin. Niin nyt siinä nojatuolissa on ihan sikakiva olla, kun saa jalat ylös. Ja mä oon nyt muutaman kerran kattonut just Netflixiä tossa mun tyhmällä nojatuolella. Se ei oo oikeesti hirveän mukava. Niin jos mulla olisi semmonen rahi vielä tossa, niin sit mä ehkä olisin siinä enemmän. Tää on tämmönen taisi ihan hauska, mut tää on ihan samanlainen kuin mun matto. Menee vähän liian lähelle. Mun ei kyllä pitäisi selata tätä toriakaan, koska mä oon ihan silleen, että mä haluan kaiken täältä antiikkiosastolta. Täällä oli joku melkein 3-metrinen peili. Se oli ihan sairaan hieno. Oh, krusifiksi! Siis mä haluaisin krusifiksin tohon sängyn yläpuolelle. Taisi ihan sikamakee. Miettikää nyt. Mutta on rikki, siltä puuttuu kädestä kokonainen pala. Jos ihminen vaikuttaa täydelliseltä, johtuu se siitä, että et tunne häntä kovin hyvin. Älä yritä tehdä siitä täydellistä. Tee siitä kiinnostava. Sisustussuunnittelijan neuvo. Jos ryhtyisin väittelemään voittaakseni, ainoa tulos olisi, että joku tuntisi itsensä loukkaantuneeksi. Mitä hyötyä siitä olisi, vaikka voittaisin? Toinen ihminen tuntisi vain hävinneensä. Me kaikki kasvamme erilaisissa ympäristöissä. Mä koitin ekaa kertaa elämässäni jääkylmää suihkua. Mä laitoin ton niin kylmälle kuin ton saa. Ja eihän se ollut yhtään kylmää. Mä oon siis jotenkin aina ajatellut, että kylmä suihku on jotenkin epämukava tai niinku inhottava ja sen takia mä en halunnut testaa. Mut eihän toi nyt tuntunut missään. Mä ajattelin, että mä olisin saanut siitä vähän samanlaista fiilistä kuin uimisesta, mut ihan yhtä tyhjän kanssa. Okei, tulisi ihan, niinku ihan ministi semmonen fiilis, mut kun mä siis haluaisin käydä enemmän uimassa, mutta missä helvetin välissä? Ei olla aikaa käydä. Mä höyrytän mun Tallinnasta ostaman paidan, niin mä saan tän huomenna päälle. Mun pitää huomenna mennä käymään koululla. Siellä on joku tunti, missä pitää olla paikalla, kun siinä tehdään jollain tietokoneella jotain juttua tai jotain. En tiedä. Niin mä ajattelin, että laitetaan nyt parasta päälle, kun menee siellä silloin tällöin käymään. Koska ulkonäköhän on tärkeintä. Et jos haluaa jäädä mieleen, niin kannattaa laittaa tällaista erittäin värikästä päälle. Olen luopunut siis kyllä näistä aamusalihaaveista, mutta tänään halusin tulla aamulla. Koska mä lähden sinne kouluun, niin muuten en ehtisi käymään salilla ollenkaan. Niin en herännyt mitenkään hirveän aikaisin, kello alkaa tulla kohta 9, niin käyn nyt suihkussa ja sit meen töihin. Mut mä teen nyt silleen, että jos mulla on viikossa tyyli yksi tämmönen päivä, että mä tuun aamulla salille, niin se on sit mun selkäpäivä. Koska se on silleen tosi easy ja tosi nopea myöskin. Mut tästä taas kun tein treeniä, niin mä olin silleen, että minkä takia ihmisen pitää olla niin ankara itelleen. Et mäkin nyt teen tänään ihan sikana. Mä käyn salilla, meen töihin ja sit meen vielä kouluun Vantaalle. Niin silti mä oon silleen, että nyt mä en saa kyllä tänään niinku tehtyä kaikkea, mitä mä haluaisin. Niinku herran jumala, miksei voi olla silleen, että Arttu hei, että tajutsä kuinka paljon sä oot tehnyt, että sä oot herännyt aikaisin, käynyt salilla ja niinku teet kaikkea ihan sikana, että se riittää ihan hyvin. Että sun ei tarvitse tehdä muuta tänään kuin nää 3 asiaa. Mut silti tuolla jossain takaraivossa on semmonen, että ihan sikana olisi jotain tehtävää ja vitsi kun mä en nyt pysty tekemään. Ei! Herra Jumala, koita nyt olla hyvä ihminen, tyytyväinen tähän, mitä sä teet. Ja kiitollinen itsellesi ylipäätänsä, että
sä niinku teet näin paljon. En oo siis todellakaan mitenkään niinku ankara itelleni, enkä piiskuroi itteeni, mut silti on semmonen niinku takaraivossa semmonen ajatus, että on niin paljon kaikkea tekemätön tehtävää, mitä pitäisi tehdä. Ja mikään ei ole ikinä tarpeeksi, niin kauan kuin ne tekemättömät asiat on. Mutta kun koko ajanhan elämässä on jotain, mikä on kesken, ei ole sellaista tilannetta, että nyt mä oon tehnyt kaiken ja mitään ei tarvitse tehdä. Koko ajan on jotain ihan arkipäiväisiä juttuja. Sitä jotenkin nyt sitä ajatusmaailmaa mun pitäisi saada shiftattua siihen suuntaan, että tää riittää. Tää, mitä mä teen, riittää varsin hyvin. Ja olen ylpeä ja onnellinen ja tyytyväinen. Kiitollinen itselleni tästä. Kun nytkin mä oon silleen, että voi vitsi, kun mä heräsin niin myöhään, että ois pitänyt herätä aiemmin. Mitä helvettiä, tää riittää niinku aivan hyvin ja on ihan tarpeeksi. Tässä on mun outfit of the day. Vähän väriä tähän harmaaseen syksyyn. Mitä tykkäätte? Siis nää kurkut on ihan sairaan hyviä. Mä voisin syödä pelkästään näitä kurkkuja. Lasagne. Käytin mun työkaverin kanssa lounaalla Silvoplee. Onkohan se vegaaniravintola? En tiedä onko vegaani, mutta ainakin kasvisravintola. Siellä siis otetaan tuota ruokaa silleen, että se punnitaan siinä kassalla. Eli maksat siitä, mitä syöt. Se on kyllä vähän silleen niin kuin kalliimpi kuin normilounas. Mä maksoin nyt 14 euroa siitä. Mut siis siellä on ihan sikahyvät ne ruuat. Tietenkin terveellistä. Mut siis vaikka mäkin söin niinku ison lautasellisen, niin mulla ei ole yhtään semmonen ähkyolo, mitä välillä tulee niinku lounaspaikoista. Vaan mulla on tosi hyvä täyteläinen olo. Mut suosittelen, että se on Hakaniemessä. Nyt kävellään opin tiellä. Mä en siis ole aiemmin puhunut tästä, mutta mua niinku jotenkin ahdistaa aina täällä Myyrmäessä. Mä en tiedä mistä se johtuu. Mut mulla tulee jo tossa junassa semmonen niinku ahdistus. Ja sit kun mä oon täällä, niin mua ahdistaa vielä niinku kahta kauheemmin. Ja mä täs kävelen tätä suoraa tietä. Ja mä teen kunnon joogaharjoituksia. Mä oon tälleen... Koitan rauhoitella itseäni. En osaa yhtään niinku sanoa, että mikä tässä Myyrmäessä on vikana. Mut jotenkin... Mä en tiedä. Ehkä se on tää koulu. Motivoitunut ja positiivinen opiskelija täällä. Hei! Tää oli aivan turhaa tulla tänne kouluun. Siis... Tuhlasin elämästäni nyt 2 tuntia. Tähän. Olisin voinut jäädä kotiin. Mutta nyt mä näen mun kaveria. Se tulee itse asiassa täällä samalla junalla ja mennään yhdessä keskustaan, niin saa vähän piristystä. Käydään jossain lasillisella. Tultiin syömään ja mä otin vielä pullollisen viiniä. Täällä siis sai pullollisen alkoholitonta viiniä. Sitten kotia kohti kello on jo 11. Istuskeltiin tuolla muutama tunti deliverissä. Söin salaatin, hyvä että söin, koska tää meni näin myöhäiseksi. Ja join sen pullollisen mun viiniä. Ja vaikka mäkin olin ton koulun jälkeen silleen, että oikeesti mun tekisi mieli laittaa viestiä, että en mä jaksa nähdä. Että mä oon ihan sikaväsynyt, että mä oon ollut töissä ja käynyt siellä koulussa. Että mä oon niinku ihan puhki. Mut sit kun näki ja nyt kun kävelee taas kotiin, niin mä oon ihan silleen, että Herra Jumala hyvä, että näin, koska tällaiset, vaikka tuntuu siltä, että niinku välillä tekee mieli jäädä kotiin vaan makaamaan, niin kyllä tämmöset antaa paljon enemmän kuin se kotona makaaminen. Se on niin helppo jäädä sinne kotiin. Peruset palkkapäivänä tuntee olevansa supersankari ja miljonääri. Näin tämmösen ihan sairaan hienon ruukun siinä Silvopleen viereisessä ihme jossain sisustuskaupassa. Ja mun oli siis vaan pakko ostaa tää. Aloin puhelemaan tätä paitaa, koska mä haluan laittaa tän huomen päälle mun kaverin juhliin.
Mähän on opiskellut siis kans vaatetusartesaaniksi vuoden. Jätin sen kesken, koska mä en oikeesti siis tykkää tämmöisestä niinku millin tarkasta hommasta, että kaikki oikeesti pitäisi niinku mittaa ja laittaa ja niinku se ei ole yhtään mun juttu. Mä voisin niinku senteis mitata, mutta tämmönen niinku millin tarkka homma, niin tää ei oo kyllä mun niinku vahvuus. Kattokaa mikä ero voi napilla olla.